Guten Tag, meine Damen und Herren. Uusimpien suositusten mukaan syvä kyykky on taas sallittua ja jopa suotavaa, ja jokaisen tulisi päästä syvään kyykkyyn. Joten siitä inspiroituneena tehdään siihen liittyvä taukojumppa, joka on hyvä suorittaa vaikka kesken kiivaan työpäivän. Se vie vain minuutin tai pari, riippuu kuinka antaumuksella sen tekee. Lähdetään kuitenkin siitä, että otetaan noin lantion levyinen haara-asento ja lähdetään sitten kurkottamaan tuolta ottovarpaista kiinni. Sitten lähdetään kyykistymään niin, että polvet tulee tuolta käsivarsien ulkopuolelta. Mennään syväkyykkyyn, läpsäytetään kädet yhteen ja noustaan sieltä ylös. Ja uudestaan kurkotus ja sieltä kyykkyyn niin, että polvet menee käsien ulkopuolelta. Kädet yhteen ja tässä ylösnousussa tärkeää, että selkä ei pyöristy, ei nokkistu, pysyy siinä paikallaan. Se olisi nyt tässä aika hyvässä asennossa. Sieltä ylös. Kerran vielä. Ja noin. Sammakkoasentoon. Lähdetään sitten. Toinen polvi lukitaan paikalleen tuolla olkavarrella. Ja lähdetään toista lonkkaa pikkusen painamaan tonne sivulle päin. Toisella kädellä 5 kertaa. Noin. Vaihdetaan toiselle puolelle. Olkavarsi stabiloi. Kämmenellä painetaan lonkkaa sivulle. 5. Sitten taas stabiloidaan tuolta olkavarrella. Sitten lähdetään tuonne yläviistoon viemään kyynärpäätä. Kierto rintarankaan sinne 5 kertaa. Rauhallisia kiertoja. Meni laskuissa sekaisin. Tai en olekaan matemaatikko, vaan fysioterapeutti. Toinen puoli. Kierrot sinne yläviistoon. Ja 5. Noin. Sitten tuodaan kädet tuonne taakse, mennään takanojaan. Tämmöiseen rapuasentoon. Lähdetään sieltä kiertämään polvea aina vuorotellen. Kumpaakin suuntaan. Mahdollisimman lähellä lattiaa. 5 kiertoa. Toinen puoli. Tässä voi olla takapuolikin lattiassa ihan hyvin, ei tarvitse koko ajan käsien varassa olla. Se on ihan hyvä treeniä yläkropallekin. Noin. Sitten käsillä vähän lähemmäs tuolta. Ja sitten tuleekin jalkapohjalle venytystä, eli sinne eteen ja takaisin. Ja eteen ja takaisin. Otetaan vielä sivusta päin sama. Eli se on tuo rapuasento, varpaat rentona. Sitten tyrkätään lantio tonne eteen. Noin. Muutaman kerran. Tuolta. Hyvin tuntuu etureisissä venytys. Noin. Eli olemme tässä asennossa. Ja sitten kävellään sieltä takaisin sinne syväkyykkyyn. Ja sieltä ylös. Arigato, hoi!